Voit asettaa haluamillesi tuotteelle huutoautomaatin. Huutoautomaatti korottaa huutoa puolestasi, kun joku toinen käyttäjä ylittää huutosi. Huutoautomaattia säädetään tästä. Voit valita, korottaako huutoautomaatti huutoa korkeintaan 10 kertaa, 25 kertaa, 50 kertaa vai 100 kertaa. Valitessasi huutoautomaatille huutojen maksimimäärän siirtyy oikeassa ylänurkassa näkyviä huutoja tähän kyseiseen huutokohteeseen, johon huutoautomaatin asetit. Voit lopettaa huutoautomaatin kesken milloin vain. Tällöin huutoautomaattiin jääneet käyttämättömät huudot palautuvat näkyviin sivuston oikeaan ylänurkkaan. Huomioi, että huutoautomaatti ei käytä enempää huutoja kuin mitä olet määritellyt. Huutoautomaatti ei myöskään huuda, jos huudolle ei ole tarvetta. Kun olet käyttänyt halpahuuto.fi-palvelua jonkin aikaa ja palvelu on sinulle tuttu, voit hallita huutoautomaatteja myös seuraavalla tavalla. Kun olet kirjautuneena palveluun, on käyttäjänimesi alapuolella valinta huutoautomaatit. Klikatessasi huutoautomaatit painiketta pääset tämän näköiselle sivulle. Kohdasta kohde näet kaikki tämänhetkiset käynnissä olevat huutokohteet. Voit valita mieleisesi kohteen ja asettaa sille haluamasi huutomäärän kohtaan huutomäärä. Voit asettaa huutoautomaatin huutomääräksi minkä tahansa, toisin kuin äsken esitellyssä normaalissa huutoautomaatin käyttötavassa. Ainoa rajoittava tekijä huutomäärän asettamiselle on oikeassa ylänurkassa näkyvien huutojesi määrä. Hyväksyäksesi huutojen asettamisen huutoautomaattiin, paina Anna. Kun haluat luoda uuden huutoautomaatin toiselle tuotteelle, toimi samoin kuin äsken, mutta valitse kohde kohdasta eri tuote. Käynnissä olevat tai käynnissä joskus olleet huutoautomaatit listautuvat tähän. Tässä kohdassa näet montako huutoa on jäljellä missäkin kohteessa. Jos haluat vähentää automaattihuutojen määrää jostakin tuotteesta, kirjoita kyseisen tuotteen oikealla puolella olevan kenttään se huutojen määrä, jonka haluat poistaa huutoautomaatista ja paina Ota. Kun taas haluat lisätä automaattihuutojen määrää johonkin tuotteeseen, kirjoita kyseisen tuotteen oikealla puolella olevaan kenttään se huutojen määrä, jonka haluat lisätä huutoautomaattiin ja paina Anna. Voit keskeyttää huutoautomaatin siten, että poistat huutoja sen verran, mitä huutoautomaatissa on sisällä. Kun haluat tarkastella tuotekuvauksia tuotteista, joihin olet asettanut huutoautomaatin, käy se helpoiten klikkaamalla kyseisen tuotteen nimeä.